terve vaan. Nyt jos arvata missä on, niin hyvä on. On Pielave satamatalolla kohta, laivurissa. Jäin tuohon kylille kävelleen, kun tultiin käymään kylällä vielä tämän päivän mahtavaa aurinkoa pitelleen. Niin tikävä hakkeen tuota jälleen yksi adapteri tuota tähän, ei tästä bussista näy ollenkaan, mutta jälleen yksi adapteri piti hakkea tuota, kun se vene ja raileri nyt myö, ja ei ollut katso, se on Volvon koukussa, ei ollut sitä tämmöistä napassuushommaa, niin tuota kävin tuosta IKH:sta nappoomassa se. Ja nyt se tuota niin alkoi pitsatuttaa. Loma on viimeinen pizza ja sitten se alkaa taas kurjumus ja kärsimys, kilojen karistelu ja vartalon ravistelu. Tämä on mahtava paikka tämä. Täällä on hyvät pizzat täällä tuota laivurissa. Tämmönen lyhyt videon pätkä nyt tuota pläijäys, niin menen tuohon sisälle oottelemaan, kun on tullut emannus ja tytär ja anoppi kanssa. Hei hei.